eikä oo maailman tai Suomen ennätystäkään tiedossa. Niin. Ei pysty, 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 on niin hapokasta. Ei pysty, ei pysty, nyt kävi näin, nyt kävi näin. Ei pysty, on niin hapokasta. Ei pysty, nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Kyllä, kyllä, kotona se ei näin hapokasta ole. Kyllä, kotona se ei näin hapokasta ole. Hapokasta ole, hapokasta ole, hapokasta ole, hapokasta ole, hapokasta ole, hapokasta ole. No, uintia harrastan silloin tällöin. Terveys ja hampaat siinä menevät, mutta eivät oo vielä menneet. Uintia harrastan silloin tällöin. Terveys ja hampaat siinä menevät, mutta eivät oo vielä menneet. No, kyllä, silloin kun sitä juo niin 1,5 litraa 5 sekuntia. Ei oo tietoa, happopitoisuus tuli yllätyksenä. Ei oo tietoa, happopitoisuus tuli yllätyksenä. Kotona se ei näin hapokasta ole, hapokasta ole, hapokasta ole, hapokasta ole. No ihan aikaa mitä on kokeillut niin 1,5 litraa 45 sekuntia. No se nyt ihan isosta suppilosta ja ison ja paksun letkun kautta. Ei jaksa enempää. Ei pysty, on niin hapokasta. Ei pysty, nyt kävi näin, nyt kävi näin. Ei pysty, on niin hapokasta. Ei pysty, nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Kyllä, kotona se ei näin hapokasta ole. Kyllä, kotona se ei näin hapokasta ole. Ei jaksa enempää. Ei pysty, on niin hapokasta. Ei pysty, nyt kävi näin. Ei pysty, on niin hapokasta. Ei pysty, nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Kyllä, kotona se ei näin hapokasta ole. Kyllä, kotona se ei näin hapokasta ole. Juoma oli yllättävän happopitoista, että ei yksinkertaisesti pysty nielemään.